Ei mulla mitään manageria ole. Kyllä manageri täytyy olla. Ai sanoitte sitten siis manageri? Manageri. Mitä pitää olla manageri? Onhan mulla manageri, herra josta se on juu se on. Eihän mulla on manageri. Nyt täytyy löytää joku tyyppi vaan. Se on toi pitkä tuolla, hei. Mitä? Taitaa olla järjestyshäiriö. Mitäs täällä tapahtuu? Oletteko aikaisemmin toiminut vastaavissa tilanteissa? Vastaavissa tilanteissa? Niin. Ai vastaavissa tilanteissa? Niin. Juu, on. Juu, kyllä. On nimittäin. Takana on 6 vainmaaottelua. Juu, ja sitten on 3 nyrkkeilymaaottelua. Ja 5 popkonserttia. 2 tiitä. Ja sitten on 4 maanpuolustusjuhlaa. 4 vaan, että kokemusta on pojalla, ei ole mikään eilisen teerin poika. No, mutta mitenkään luulet ja selviytyväne hymyilevästä huumeesta? Niin. Selviytyväs minä? Niin. Eikö hän? Niin siis, asiahan on sit sillä tavalla, että sinä olet minun managerini ja saat puolet potista. Puolet potista. Niin. Mehän ollaan oltu kauan kimpassa, eikö olla ollut kauan kimpassa? Joo. Ai jaa, juu manageri. Että mitenkä selvitään vai? Niin, kerro sinä vaan managerina tämä asia. Kyllä sinä tiedät paremmin managerina. Niin, ei kyllä. Otteni oikeastaan paremmin tietää. Elä puhu. Kyllä sinä tiedät. Hän tietää taktiikan. Elä sinä, sen on tuon. Jos ette osaa sanoin kuvata, niin voisitteko näyttää? Ei, ehdottomasti. En näytä postaa ennen ottelua. Niin, jaha, kiitos. Mä oon Vesku. Mä oon Järski. Tarvittiin joutua pulaa. Tarvittiin joutua niin. Osaatko sä painia? Joo. Ei. Onsa se pitänyt arvata. Tarvitsikö arvata harjoittelee? Olisiko aika kiirus? Tuntuu siltä. Tavataanko se 7 Nurmen patsaa? Tehdään se. Nurmen patsalla on hyvä paikka. Eikö se ole hyvä paikka? Selvä. Terve. 7. Hei. 7. Hei. Päivää. Kun minun pitäisi puhua teille eräästä ikävästä asiasta, joka on jo kauan painanut minun mieltäni. Niin? Kun mitäs mieltä te olette tuosta huoneenne vuokrasta? No jos mä nyt suoraan sanon, niin kyllä se on hirveän korkea. No, sitä minäkin olen ajatellut. Me laskemme sitä vuokraa. Ei kai sentään. Kyllä. Sanotaan nyt aluksi vaikka 4:lla. Siis paljonko nousee? Laskee. 4:lla. Ihan totta. Niin. No, mutta rouva kiltti. Eihän teillä nyt minun takia niin olisi tarvinnut. Minä olisin maksanut sen entisenkin, mutta kiitos vaan kovasti. Sehän on hauskaa, että te olette tyytyväinen. No totta kai, ei sitä muuta voi olla. Niin, kun täällä teidän huoneessa on tehty pieniä muutoksia. Ja. Kun sitä vuokraakin nyt juuri alennettiin, niin minä ajattelin ottaa sinne toisen vuokralaisen, kun ei teilläkään tullut olevan mitään sitä vastaan. Minä olen siirtänyt jo teidän tavaranne tuonne tälle puolelle. Se uusi vuokralainen on tullut tänne jo. No niin, kiitos nyt sitten teille oikein paljon. Näkemiin. Meit oli poikia, Braidilla 5 oli tyttöä myös, mutta ei me välitetty tytöä yhtään. Meitä oli poikia, Braidilla 5 oli tyttöä myös. Ei me niistä välitetty yhtään. Tytöstä me enää ei välitetty mitään. Meitä oli poikia, Braidilla. Mun täytyy lähteä, mulla oli 7 treffi Nurmen patsaalla. Jaa. Niin, mullakin. Niin, mutta tarvitseeks meidän mennäkään sitten Nurmen patsaalle? Jaa, totta muuten. Ei tarvitse. Hei. Treenataan täällä. T-
Tää on nyt pukuhuone sitten. Nyt tarvitaan hävitä jo punnituksissa. Joo. Tarvitsi saada lisää painoa. Niin, mutta jos ei mennä painoa ollenkaan, mennään tuo pituuteen. Pääsi jäs. Joo. Nyt 84. Kaverilla on 124. Joo, se on laajalla. Hei, se ilmoitti jo, että meillä on 5 minuuttia aikaa valmistaa. Pannaan töpinäksi. Minua jännittää kauheasti. Ei mikään ihme. Tässä on sellainen räpylä. Räpylät? Joo. Tässä sulle huppu. Pistän sen tähän. Pistät siihen. Tässä vanttuut. Vanttuut. Ei kuule. Otaks mä noi tavarat tuot ylhäältä mukaan? Me voidaan tarvita niitä. Joo. Ota vaan. Painia, pititkö heittää pallon sieltä? Kiitos, painia. Hymyilevä Hubertti vastustaja kään. Joo, tullaan. Tiedä on. No, mennään. Onks se valmis? Oh. Monikertainen kuristaja, mestari murskaaja, hymyilevä Hubert. Hän kohtaa tänä iltana vastustajan, jonka nimi on... Saamioitu sammakko! Ottelu olkaa! Anna räpylät jalka! Aika tasan! Mattoko! Ei kun ottelu! Sä johdat yli!